Tuolla on hirveet CS-matsit käynnissä, me tultiin tähän lavan taakse. Me ollaan nyt niinku ihan backstakella täällä ja me löydettiin tää meidän turnauksen hosti, ilmeisesti virallinen titteli, eli siis Esa Snaple Kaisjoki. Mitä hosti tekee tämmöisessä turnauksessa? Hosti vetää lava showta periaatteessa, että sun tehtävänä on avata päivä esimerkiksi tosta ja sitten sen jälkeen sun pitää puhua, esitellä joukkueet ja pelaajahaastattelut, voittajahaastattelut, kaikkea tällaista pientä. Semmoinen hirveä hype päälle, kun ensin pelaa, niin yrität huudattaa yleisöä ja muuta vastaavaa, eikö näin? Kyllä, tossa verrattiin, että Suomi-Ruotsi, siellä on menossa tällä hetkellä ensin vastaan Epsilon, että Suomi-Ruotsi peli menossa. Huomaatko niin kuin siis, kun sä itse menet siihen lavalle, onko se ollut vielä muita kuin ensin pelejä tuossa lavalla, niin huomaatko sä semmoisen eron siihen, että kun ensin tulee lavalle, niin onko yleisö silleen saman tien ihan messissä ja sitten muiden joukkueiden kanssa ei välttämättä niin paljon? No kyllä se huomaa, että ollaan Suomessa, että puuttuu niin kuin, jos sanottiin, että on aikaisemmin pelas Millennium ja Space Soldiers, niin siinä pelissä ei ollut juuri ketään kattoa. Ja sitten yhtäkkiä, kun ensin tuli pelaa, niin tuo rupeaa lavalle täys. Joka suunnasta, ja sit kun katsoo sitä ruotsalaisten puolta, mikä on tuossa niin lavan vasemmalla puolella, niin siellä on tosi tyhjä. Et kyllä kaikki haluaa tuolle sua ensin puolelle tulla. Ja ihan hyvä meno ainakin ensin peleissä ollut, ja eilen pikkuhiljaa rupesi näkemään, että ihmiset herää tähän tapahtumaan taas. Joo, miten tämä turnaus, onko tämä niinku, siis iso turnaus, luokitellaanko niinku kansainvälisesti isossa turnaukseksi, vai onko tämä vaan niinku, siis Suomen mittakaavalla iso, että ollaanko me vielä niinku jäljessä kansainvälisesti? Olla. Et kyllähän $25,000 onhan se paljon rahaa ja voittajoukkoille $12,000. Et onhan se, niinku, se on paljon rahaa, mutta se on silti aika pieni turnaus loppupeleissä kansainvälisesti, ikävä kyllä. Mitkä on ensin mahdollisuudet päästä finaaliin tänään? No hyvä, että se tuossa näytti, että 12.3 se oli ainakin äsken, kun mä katsoin, että hyvä, eiköhän me nähdä ensin siellä. Kymmeneltäköhän se alkoi finaali, mä en muista, mun pitäisi kyllä muistaa. Noniin, kaikki 10:ltä lavalle kannustamaan ensin voittoon.